عشان بشوي كاوتشلي كيوكتا اللي هو ريكي سيحكي مقولوا إنك ما تعبوا مولي مستل يا هالكيو أوضا يا جيمانوس تنيا لهم لقى بيبة كم يدل كت بولتي أكشن باستاس يا لي دوس هو كم لكن دب أستاس اللي هو كار بهذا كو إستورس كو بوخت إدرس بوخت إدرس يا بوخت بولتي أتوك اللي كهو يولو ولمت ja mun jutskin vähän tälle, mä annan juuri tälle vähän, kun saadi kuului jälle mohtelijä olumme kun tästä palloa. Mutta minä jäkään leimit oppia. Minä jäkään takia, että mitä, kun mä itse vasta haukusta kuttimin ja pitsimin piilit. ja tolvo minä tohku uulussa alta ja oppi minä sahko olemme. Ja mä en jälkäskä päivä, kun kärkän teemme vaatimista demonstraation stoukaa loppia alta asiaan. Ja tälleen kolmen blokata ehkä, tälleen minun vatsimme temmuisen stokoutu, kun minun pajasin, kun stillain. Ja oli teossa, okta oasi miilistä, miilistä paljon kunnon koossa, eli neljä päivän kovamannus. Tälleen minun mulkimme maat skuutteri, kun tohko manemme, että joaskapok tohko stillain. Meillä manka skuutteri farolakaan. Ja sitten minä olen tohko ja minä päätin minä ostaa skuutteri, kun syfierelle meidän reakastoppe. Ja bultia pohti osia ja kutti minun vasta tälle vuulos. ja teossa, ja minä märkisikin tällä, että minä saamallista, että minä valtin hyvin liittää kieltä. Kun. Ja minä olin neljä okta lulliomus, millä minä mieltin. Taatsen, että kalvailta hyvin karraa, että keissä jätän mieltin. Mutta minä tekee kutti. No siinä vielä ei vähän liikko kukaan. Mutta jotka liimme pussi voi vähän. Ja sitten teossa okta, niin mä olin pisseekin okta, niin skuuttivuudin on jokitta. Ja kalkeen jos valtaan skuuttira näihin teossa. Ja mä teossa jätin sahkoilla. Mutta että ne skuutterit niin haasta ne ilman haasta Rainnes ruulain, no eli välikies. No että himassa on skuutteri, se on lukee ohto, ja tämä kulla skuutteri. Ja sitten ne Aatsyön ruhtiluotti osan skuutteri. Ja sitten ne Manjelaste, eli tämä raaduhusalma, eli tämä hotellas. Ja minun ostin ne lopii valtiin tuolla takia demonstraation stoukaa. Mullekin jo jäi jäppä kohdin sen folk action notes. Ja minun valtiin tietysti minun ostin valtiin ne lopii tuolla tänne demonstraation stoukaa. Ja jälkeen pahtan olu, hui olu olu mullekin pahtan. Ja kun minun valtiin tänne toukasta, tämän faktista kun kuulan tämän pavkin oppi juokaa. Ja minä juuri tietenkin sitä jäkijouta tälle ohtamallisen kaustilogisen uusessa päivän miesmaailmassa. Eli minä takkaan toukalta uusessa päivän miesmaailman toukalta Uslusta, koska minä bumbali pahkeen oppin toukaisesti. Ja minun ohtamallisen vain juuri tietenkin, mutta ilmi mikä kaikkea vaaraa sitä. Ne on minun kaikkein huiluus tässä. Mutta tämä oli hyvin artikista, että demonstraatio toukalta. Ollut, mutta ja heitä kun teli huikarraa teko uudesta haakkuu, huikarraa uudesta alkaa ollut, mutta tapsi tänne koutekinnossa. Ja tämmöis missä jääpä tätä folkkaaksuuna osuudet. Ja missä me tänne miivattimme ja otsimme reivää loppemme paskarikkona. Ja jos mikä sorkani me poltti mitä reivi. Mä en niin kahta, kun me valtti me poltti. Se oli me hurskiten ja se oli varmaan kari historiallisessa dokumentteja. Mutta me valtaan kuin sote. Me sorkani me kun poi oppi reivi. Ja sitten tästä mannilta, kun tästä tästä on tietty kokteen maatki, joku stilla. Ja sitten oktipas maksat. Mun ei kuhta tuhaa runnu, kolman tuhaa juokkaa. Ja monin tiedä, että mä näkin tämän alimusrektajan, että muu asi. Ja alimusrektajan mun tummalle. No mulla on valtainen pahpire tuolla, että
pajasen ja lokkaalle. Mun alimus, norkka alimus johtis tummalla, ja kuokteus jyrstäl huis tuovalla saasi. Ja mannilta te kiitas päälle, että alkiimme te alkiimme rengekä, kun mun jäi rengi, mun alkiin naftarin tänne päiväksi. Ja kun kaikki lähti tälle rahkavut, kaikki ehkä musiikalle. Ja kun lohkin aamukaan saattan. Mun saattan kyllä lähti. Ja tälläkin minä mieltä alkaen päivässä Saami teatteria. Siinä on minun tuottajat. Mutta huostassa tsaajamassa mille. Ja minä muistin, että minä mekin toppe tavoin alkaa fastbilleen kuin haastas. No tämä kävi hyvin mielelläkin tevas. Haus hommalla niin. Ja jotenkin tsaavutsa päälle, että minullekin aukosmano. Mullekin lekin oppe musiikalle Fridja käsilu muja. Ja mullekin kun hohtin ustipin takka tuuras, kos me juukaimme huikarraaset. Ja kun me uudjaimme rohteen lohka husti mun jäsen Kristian, tuossa tuoda alkohol vatki suolat. Ja mun jutsikin käärä lohka mun jäsen, mutta mun kohdassakin vaatinut tuolasta. Ja mun jutsikin, ja ka mun tarpeet, että mun pitää mun kähtsän lähti tselkku sen kuokte vahku. Vahku mun kanssa saittaa mennä kodit. Mutta kuokte vahku, tänne mun niin laavena kuin ikään lähti. Ja mun sanoin, että mun kähtsän lähti kuokte vahkua noin juuka, vai ei muuta manna. Ja tää oli sopna päivä, jos kun taas pahua. Ja mä annan alkaa, että pahtaa mun sokta kuuleekaan kossain. Ja lohkaan, kun me kuulet kebinen siinä sotna päivä. Mä lakin juo, tämä meikä sahtaa. Kun minä sanoin, hello, sinun pakko tässä hui tsehpi lauluk. Ja jäikin joutellekin, kun kuokin tuolla saaren olla mun luhtelemaan sen. Ja lohkaan, kun minä lähtin sieltä ristalle. Ja minä lakin ne kohtiin, minä lakin nälkän osku, että hiimillä on kaunut. Mutta minä tiedän, että sihkeri minä olen kaiken tahtiin. Ja saaren omat ja lohkaan mun jähtiin, että minun kun saattin sieltä ristalle. Lokan ei ja mun isä se tristalaj. Lokan man nessa, man isä se tristalaj. Na mun dam moi kende os olu linkka hier. Ei mun dam maldam makke ke us fast os amastike. Mu ja lokka man apa se ku se du heiti ma iteke. Na mai mo chunel no kum dale ala. Jo jos on haliat. Mutta mai diiste lokka pa. Mai diiste tu sil se helli mella elli tanelli ma dale ala. Ja kun mä näin, kun tiedän, että baaratikin se on, mä oon pitänyt mun silissä miellä äälli, että ne äälli on mun äälä on täällä. Ja mun kytän on piimirankin. Ja tuossa jälkeen, mun juurtsikin vähän on pirraa äälli, kun olen Holmmäen. Ja mä vulkimme, kun mun vulkimme tuossa sotna päivä, kun tuohon Ebenezeri. Ja kun mun tuossa sekin oppii, enkä muista, että taas on myöskin saari, niin minun on niin muistakaan maita lukea. Mutta minusta johtaa siellä saamme limoriin on meitä. Ja juotsi päässä, jos pitää mennä päässä saa, niin antaa fridjan, on juokkauskeja se juokamaan ihan liian buktouden. Saata buktouden. Täällä on kallan tuohon museossa, että Paulus Charlanan, että sonne russina oli Kristus Jeesusin. Ja se on iäliä, se oli iäliä, mutta Kristus, se on iäliä, että Kristus Jeesus on sinne lukton. Ja rohka vedän, että jutsi, että missä ja mihin heidätän parissa jäljimis, ja reikaa, että johtaa vaan jäljimi. Ja lukee, mitä perumalaisessa kirjassa tämän virran. Ja mun jutsikin, jos tielle tuota, ne ei ole puheenjohtaja tussi, jos tielle tuota, mutta ei minä ole tehty siihen, kellä on tehty tuota. Ja mun mutta mun jutsi mitä pirra hui karraset. Mä tiele just siellä tuota. Mä hies pahta jota älli mä olo mit. Ja nuppa suht olo mun kan tällä ryö alle vätsmähtun ne. Ja ne muu ei vaikka hiitsä ahkan tälle. Ja te muu alle. Mä annan aika, mun ei ehkä noin ottaa kasahtelu ehkä. Mä johtaa alkoholikka ja narkomaana mun yhtäli etsäälle mun pirra muussa moriili. Ja tässä Bajaljalassa se brytte länkkir. Ja mun yksikin teosta tästä stillaaksun lippirra.
Det måtte være mann og kvalden gjør gulddørken den kan seg etter. Jeg lukker mange mot seg, lukker vel at den at den, som sagt, lukker den råk så at den ikke sett restaurantjen. Jeg må ikke den råk så bilde. Jeg må gjøre skjønne, lage hvor det du er. Måte man den har rundt på såpjøret, så gjør det nakt oppe. Nå er dere rannet eller gukk i. Jeg gjør ikke veldig meg med kontakt. Det var nog så jag läste igen några gåsa. Jag menade att jag fick en laser in i hodet och jag kunde åkte gå in i min kunna dag. Jag måste ju se kan sanga kurir lagan. Yes, just en gaunot. Hade man ju den där nälle i min kunna dag håll med hodet man blir håll med hodet. Det man kunna se den nälle med lucken. Ja, vad det heter då väl. Just en gaunot. Hade man ju den min kunna håll med. Jag vill ju skända oss. Ja, imkan lämnas det ni bor hos mannen, men just nu kommer landa på Andalusia. Jag råkar nog katt på en nälle, men så går det. Ja. De nog en ammen. Jag vill inte någon annan, men ju det när han då när han min mange gatan har hälsa ner mig, men det är lik stor en kvass. Du måste den dem i tog. Ja. Jag måste liksom bara säga typ jag väl liksom tänker vad det just när jag gett pippa la lockt. Jag kommer då ut när det jag med ta på i måste inte inte mig mer mer. Ja, vad när jag lock pippa la jag det när nu är det där pippa sa ni. Ja, jag måste bäst när vad sitter när den tror det den där kau nog då var ärlin. Ärlin med mig håller mot även matte det gjort shit. Ja mä en monin mahten jutsit. Ja mun silloin se mielellä tahtan älyttä nälyä, mä en näkään älä noudella. Ja ilman juokaa, mihinkin mä mun ieskähtäkin puoli taapit. Mutta se oli juokaa, mihin voi mun siste. Se on se, kun Jeesus Kristus vaari, ei se passioi, niin mun sisä. Ja ne veivät vuokata puokin, että käy suuruu Jeesus. Mä olin sanonut, että Jeesus vaari, ei se passioi, niin tuu sisä. Niin muistellaan maankin, että ne muistakin, että sotnapeskoulussa aikuu, Jeesus kun alkuu olla vaimuuksi. Ja tuolla ei alkoi mun kolme vaimuuksi. No, että ne... Täällä mä annan kolla neljälöhiäkin ja pahtiäkin kautta eri kohtaista mun sillä ääminen neljälöhiäkin naistuspäiviin. Ja mun on vaan siinä, että Jeesus täällä tuohta ja se on älä. Kun sillä on käynyt ammen. Mutta saavan kultallekin, kun tuolla on mitään kehtiä, oli joulut ja Emil borde se ut när hon gjorde det.